Nonni. Muistaakseni vasemmalla oli spawni. Olis näkynyt jo liiket. Taidettiin säästyä spawnilta. Jatkakaa me matkaa. Sytyttää vähän se. Oho! Se syttyy vähän enemmän kuin olisin halunnut. Voi vissiin kuuluu. Vähän kauemmas toi ääni. Joo. Niinhän se kuuluu. Joskus näin käy kentässä. Käydäänpäs Wolf's Headissä. Se nyt tapahtuu. Jälkiviisas mies toteaisi, että ton olisi voinut välttää myrkkypanoksilla. Mut sit mä olisin sanonut, että no kun mulla ei ollu. Katsotaan, suuttuuko mehiläinen. Tai ampuuko joku minut tästä. Kumpikaan ei tullut toteen. Voisin snipaa ton hiivan nostu. Ai niin, sulla on se silenceri. Siit vaan. Kerää vähän expoa. Niin totta! Erinomainen asennoiden tappaa. No se on kyllä, joo. Saatko sä to? Joku meno. Menikin tälleen. Tossa on toinen. Minne sitten Ironworksiin? Kyllä se vahvasti näyttää silti.
Kuuleeko se to? Immolaattori Northeastis. No. Jokin hermostutti se. Pikku tuolla se immo. En tiedä onko siellä pelaajia. On tuolla se immo. Tossa riehu juoksee edes takaisin. Vihaisena siellä painaa täysillä. Joku varmaan meni seuri. Toi on vähän ihkeä. Voi ottaa to... Saanko tuo hiiva? Nice. Osuit just ajoissa. Just ajoissa. Tossa on lintulaumaset. Punainen pelaaji. Lasit idässä. Voi kyllä olla normit zombiekin. Missä ne linnut oli? Tossa. En tiedä, uskallanko mennä tosta. Ei kannata. Onks tää vieläkin joku? Mä en oo nyt vihjeen vieressä, mä en kuule. Mutta paljon sulla on panoksia Sparksis? 13. Kun tossa olis etupiaa noit zombit, jos täällä tulee tappelu, niin noi tulee aiheuttaa ongelmia. Mietin, että jos sä saat ne poistettua, niin mä voisin jatkaa scouttimista. Joo. No normit zombit tossa pihalla. Joo. Helpottais mun liikkumista tää pihalla. Kuinka kauas ilman skouppi onkin vähän vaikeampi ampua taas. Varsinkin kun noin hytkyy noin zombit tuolla. Oliko siellä yksi vielä? Joo. Taas kuuluu lasit sisällä, mutta se on kyllä varmaan zombi. Joo, siellä zombi sisätiloissa. Nois. Vinkki on valkee, ei oo pelaajia lähellä. Okei. Eli tänne voi tulla. No, siinä onkin takaisin Sparksin ammuksia. Kukaan ei oo kaatanut bosseja vielä, se on vähän jännä. Kaikki pelaa hitaasti. Niin eri meini. Punainen. Aha.
Kuuleeko sä tuo ääne, minkä vihje tekee? Joo. Joo. Tarkoittaa sitä, että pelaaji on lähellä. Vihje on vihainen. Joo, vihainen vihje. Meinaa, että on vihaisia ihmisiä paikalla. Ei ole mitään ääniä kuulunut. Jep. Tarkoittaa sitä, että ne odottaa, että me haetaan se. Nyt ne vetäyty. Ei, askeli. Ulkona tuolla puolella. Crouch walkko. Tuli hikisiä tyyppejä. Joo. 30 kävelee. Kävelee vetisessä mudassa. Pännestä kuuluu kans. Joo, joku sprinttaa Southwestissa toinen squadi. Ne niinku siirty 30 tai 345. Ja enemmän länteen. Kuulosti ikään kuin olisi ollut rannikossa. Niinku semmoista litslots vedessä läiskimistä. Mm-hmm. Damn, mega riski hakee toi vihje kyllä. Mm. Mä melkein veikkaan, että jos me halutaan etenee, niin mä voisin koittaa tehdä flänki. Niin. Mä katsoin, jos mä saan ylämaa. Hui! Se oli zombi, ei mitään hätää. No, mä tein jo ääntä, joten... Mm-mm. Tuossa on joku zombi. Oh, näköjään. Se meni tuosta ohi. Hei, mitä hittoa mä teen? Mullahan on mehiläisiä. Mä scoutin tällä mehiläisellä noin. Unohdan liian usein. Mulla on vaan tämmönen työkalu, millä voi vaan katsoa. Ei tarvitse katsoa arvailla. Mm-hmm. Huijaus ötökkä. No joo. Tämmöisissä tilanteissa siitä on hyötyä. Mun olisi pitänyt tajuttaa 5 minuuttia sitten, mutta en mä tiedä. Liskuaivo käski.
Näkyyks kättää? Ei kyllä näy. Mä vielä katon nää puskat. En mä näe puskis ketään. Otanko mä ton linkin? Joo, ainakin tää pohjoispääty on clear. Näetkö sä eteläs ketään? Yeah. Mun mielestä pitäis olla turvallista, ainakin tän scoutin perusteella. Joo. Pitää vaan tajua käyttää. Tommosissa tilanteissa kärpäset on hyviä. Mm-hmm. Ei tarvi katoa arvailla 10 minuuttia ajan, onks se joku? Okei, Godardis. No, sieltä se ampuminenkin tulee, joten ne varmaan siirtyy sinne ajat sit. Täällä on muuten perkkivihjeitä, jos haluat. Kyy. Noniin, sit vaan mennään tohon päätienkiin. Käytetty lounaslaatikko. Tästä on menty läpi. Ovet jätetty auki. Luulko, että se boss ei oo kuollut vielä? Joo, tää puoli pelaa tosi hitaasti. En tiedä, onko sielläkin sit joku tilanne? Vai kämppiiks ne sielläkin? Mhm. Se on muuten tosi vaikea sitten lähestyä compoundiin, jos siellä on oikeesti joku istumassa. Mhm. Mä melkein koukkaisin sitten niinku tonne pohjoispuolella compoundiin, eli mennään kaukaa idästä ja sit kierretään pohjoiseen. Saadaan samalla leikattua toi reitti ekstraktiin. Kun mun mielestä pohjoinen on se turvallisin tapa lähestyä tuota compoundia. Vähiten kulmiin, mistä sut voi leikkaa snipatulella. Ei siinä on se riski olemassa, mutta huomattavasti pienempi. Toi näyttää Blank Brinerilt, ja sitä se on. Pitäis kyllä leikkaa tän vesikon läpi. Okei, nyt alkaa näyttää hyvältä. Tossa on tyyliin pari ikkunaa, mistä vois nipaa. Mutta täällä on aika paljon tästä puutiheikköä, minkä taakse voi ottaa suojaa. No niin, otaksä ton toisen häivi? Joo.
Kato, nyt sai hashasini. Ei, Saksa silukalla ton ikkuna auki. Kato, jos joku piikkaa, niin sit me nähään se. Niinku ammuks mä vasta ikkunaa vai? Joo, ammu se auki. Kato, kun lasi vähän peittää pelaajien siluettiin. Aika vilahtaa pää. Oho. Osui. Nice. Tossa on pieni kulma. Onko siitä? Siellä on megalowe-säijä. No. Kuoli. Nice. Sit varmaan päälle vai? Joo. Oho. Osu. Varo, mä heitän flashi. Joo. Osu. Alakerros. Kuoli. Nice. Idässä on yksi. Aha. Varmaan ressassa kaveri. Onko se niinku sisällä vai ulkona? Se on ulkona. Itse asiassa ei oo. Se on toinen tiimi. Aha. Tulee sieltä, mistä me tultiin. Joo. Hei, otaks vihjää? Joo. Fuck. Ah, vittu! Tulee sieltä ikkunoista sisään. Romero Alamo. Nice.
Suojaa! Osu! Osuin, mutta ei varmaan ottanut kauheasti lämää tuolta. Mihin vittuun se meni? Ei! Huhhuh. Mä ponnahdin sen päästä. Oh my god. Okei, okay, reitti selvä. Luutetaan tää, otetaan vihjeet, mennään helvettiin täällä. Intrinsic sin. Kultainen uppercut. Okei. Hetkinen. Sulla on vihje. Joo. Nää oli gauntlet-juoksijoit. Okay. Me saatiin tupla vihjeet, Masi. No niin. Mä otin lämää. Täällä on muuten perkki, jos tarvii. Whispersmith. Kaikkea mahdollista. Mä menen hakee ton toisen tokenin. Joo, mä en edes tajunnut, että sieltä tuli niinku toinen bounty juokse meidän päällä. Missä se oli se perkki? Se oli tuolla etupihalla. Tossa se. Oh my god, täällä oli slugit täällä äijällä. No joo, otetaan läpällä. Oho, nyt tuli hyvä saalis. Mennään äkkiä himoa. Joskus näin, Masi. Joskus tälleenkin. Tuliko se melettää sut siinä lopussa? Joo. Yeah. Ensin ammuin sitä siitä katolta. Täällä Sparksilla en osunut. Sitten hyppäsin siihen sen eteen ja ammuin tuolla haulikolla ja se osas hienosti jukea sen. Se osas, niinku se ties mitä se tekee, se oh tyyppi. Oh my god, se niinku oikeesti niinku, nyt duck and weave. Joo. Se löi mua. Eikä. Löikö se sulla sillä? Mä olin jo niin loweessa siitä, kun sä olit nostanut mut jo kerran. Riitti. Damn. Sä olisit varmaan sit saanut se, jos sä olisit vedänyt kirveksellä. Sekin varmaan riitti. Niin. Se oli niin tiukka skaava, että kato, toi on just se, kun vittu menee kädet lukkoon nopeissa tilanteissa. Mut siis, en mä tiedä, tosi hyvä pusko kyllä siinä lopussa muuten. Ja junaa se kääntyi meidän eduksiin loppuun myöten. Uhu. 4 tappoa, ai vitsit. Running the gauntlet. Niin hyvää 2 blood bondia siellä ajet. Aha, mä unlockasin Romero Alamon. Oh, nice.